mulle kaikille muille. Istutko keväällä, syksyllä valvoen rintaasi itkien? Sylistäni kiehdon mä kauniin säkeistön, laulun säkeistön, runon säkeen. Maan pohjaan mä kylvän perunan. Perunasta keiton teen, keitosta rakkauden sävelmän. On se minun säkeistäni makkarasoppa, à la carte. Ja seuraava runo tulee Tepolta Laitesmaalta. Runon nimi Poro. Matkaan mä kauas toiselle puolelle maailmaa. Mä siellä elämää näen. Elämää mä koen, kuinka sinua tarvitsen. Kuinka minua tarvitsen. Kuinka meitä tarvitsen. Ole minulle poro. Ole minulle se, joka kaukana loikkaa. Ole minulle joulu. Seuraavan runon meille on lähettänyt Kaapo Enteistöstä. Runon nimi Konvehtirasia. Suljen sinut sydämeeni, suljen sinut alati paljon. Kenen on viimeinen pala? Sopiiko se sinun suusi niin kuin se sopii minun suuhuni? Vai sopiiko se jonkun muun suuhun? Mikä onkaan sisältö? Tuleeko sieltä makea vai tuleeko sieltä karvas? En voi ymmärtää. Kuka näitä voisi vastustaa? Maku mitä parahin. Ole minulle konvehti. Seuraavan runon meille on lähettänyt Juhani Paasjärveltä. Runon nimi Elämän maito. Elämältä toivon paljon. Kaupasta maitoni haen, ylvääksi tunnen. Joka sinä otisteles morsiata kateella. Kyllä sinäkin oot se ikäinen, että pitää sitä ruveta kahtella. Ei vahtilla tuonne, kun rahat loppuu. Ja siinä on sulle vähän rahaa, ota kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Semmosta joo. Loppuuko tämä? Eikö lopu? Kuinka voisin palvella paremmin? Ihmiskunnan toivo, minun
minustako riippuvainen on. Antakaa minun olla. Antakaa minun olla. Kaipaan syliini pientä lämmintä. Kaipaan syliini 2 pientä lämmintä. En niitä tynnyriin laita. Sylissäni pidän vain. Ja seuraava runo tulee reimalta Lappeen pohjasta. Runon nimi Lotto. Jos 1 000 000 mä saisin, sillä maailman naisin. Naimisiin mä menisin, jos vain siihen ehtisin. Nainen minulle kelpaa, kuka tahansa nainen. En valikoi väärää, valikoin minulle parhaan. Oi anna minulle lottovoitto, anna minulle lottovoitto rakkauden. Elämäni saisi 1 000 000 arvon, kun vain sinut mä syliini saisin. Irma, kuuletko minut? Itken. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Arvi. Kotipaikka Pohjanpolska. Runon nimenä on Sulle, mulle, kaikille muille. Istunko keväällä, syksyllä palvoen rintaasi itkien? Sylistäni kiehdon mä kauniin säkeistön, laulun säkeistön, runon säkeen. Maan pohjaan mä kylvän perunan. Perunasta keiton teen, keitosta rakkauden sävelmän. On se minun säkeistöni, makkarasoppa, à la carte. Ja seuraava runo tulee Tepolta, Laitesmaalta. Runon nimi Poro. Matkaan mä kauas toiselle puolelle maailmaa. Mä siellä elämää näen. Elämää mä koen, kuinka sinua tarvitsen. Kuinka minua tarvitsen. Kuinka meitä tarvitsen. Ole minulle poro. Ole minulle se, joka kaukana loikkaa. Ole minulle joulu. Seuraavan runon meille on lähettänyt Kaapo Enteistöstä. Runon nimi Konvehtirasia. Suljen sinut sydämeeni, suljen sinut alati paljon. Kenen on viimeinen pala? Sopiiko se sinun suuhusi niin kuin se sopii minun suuhuni? Vai sopiiko se jonkun muun suuhun? Mikä onkaan sisältö? Tuleeko sieltä makea vai tuleeko sieltä karvas? En voi ymmärtää, kuka näitä voisi vastustaa. Maku mitä parahin. Ole minulle konve. Seuraavan runon meille on lähettänyt Juhani Paasjärveltä. Runon nimi Elämän maito. Elämältä toivon paljon. Kaupasta maitoni haen, ylvääksi tunnen. Oloni tiskillä, kun meillä ei ole annettavaa kenellekään muulle kuin itsellemme. Annammeko arvon sille, joka meille maidon tuottaa? Annammeko arvon sille, joka meille maidon juottaa? Annammeko arvon kenellekään, joka sitä oikeasti tarvitsee? Anna meille arvo, ole minulle armo. Ja sitten taas yön viimeinen
nimetön henkilö. Runon nimi Totuus. Kenen kädestä leipää syöt, kun kaikilla pimeät on yöt. Paljon puhut, teet vähän, kenen usko on tarpeeksi tähän. Uudelleen ja uudelleen, yöt menevät pilalle jälleen. Onko runoutta koskaan tarvittu? Haista Ristovi ja se näistä runoista taas tältä yöltä kuulemisiin ja oikein hyvää yötä. tietokoneet on ollut tässä tapetilla tällä lailla, niin juttelinpa sitten eilen pojan kanssa vähän näistä hommista, kun poika on tommonen yläasteikäinen, se päivät pitkät istuu joko tietokoneen tai sitten telekkarin eessä ja eilen vähän kyseli, että no mitä se oikein pelaa ja jättää kuulemma tuumia pelaa ja mä sitten kahtelin vähän, että millainen peli se Moomin sitten on. No eihän se mikään Moomi ollutkaan, siinä oli sotilas ja silmistä kuvattu ja käskettiin pyssyllä menemään niin, että sulle pannetteli vaan. Eipä siinä mitään, kyseli sitten pojalta, että mahtaako tuonne olla 15-vuotiaalle saattaa peli, kun oli se ihan sen näköinen ainakaan mielestä. Ja poika sanoi sitten vaan, että ihan samaa. Eihän se meillä nyt tietenkään ole ihan samaa. Pitäisi tämän vähän kahtoa, että mitä nuoremmat pelaa ja millaisia elokuvia kahtoo ja niin poispäin. No, se on poikakin joskus kahtonut yhden jos toisenkin 16-vuotiaille saatettu elokuva, eikä se nyt sitä on rikki mennyt, minä sitä sanon. Ei tässä niin kuin silleen hirmu vakavasta asiasta ole kysymys. Mutta sitä mä miettii, että mitenkä se on tuolla lailla pelataan vaan päivät pääksytystä menemään. Vaikka ulkona olisi oikein hyvä sää. Tähän kasvaa tuntikin, kun siinä istuu tuntikaupalla nenää kiinni ruudussa ja näin poispäin. Eikö ne pelit vois kaivaa esiin sitten, kun on vähän kurjempi sää ja saattaa vettä? Muuton pitäisi lähteä ulos jotakin touhua. Vaikka palloa potkimaan niin kuin mun nuoruudessa tehtiin.
Tähän voi lähteä vaikka pyöräilee tai mettään puihin kiipiää. Tai vaikka halakoja tekee. Ja no, tietenkin sitten aina nuo mopo-hommat ja semmoset. Liikuntahan se nyt ei tietenkään hirviänä ole joku mopovirittely tai vaikka ajelu, mutta on sekin nyt perhanan paljon parempaa ja hyödyllisempää hommaa kuin ruutu ääressä istuminen ja nappien naputtelu. Ihan ilman aikuista